mä lähden laittamaan mun kulmat kuntoon. Mä oon menossa siis mun hyvän ystävän sisko on käymässä Kokkolassa ja hän tekee mulle kulmat nytte. Katsotaan millä tekniikalla laitetaan, tuleeko microbladingia vai sit se, mä en ikinä muista sitä toista tekniikkaa. Sit samalla ripsien kestotaivutus ja kello on nyt 2 ja sanoo mulle vaan, että useampi tunti menee, niin katsotaan monelta on sitten valmis, mutta ihanaa, vitsi, niin siistiä, että saa nää mun kulmat nyt vihdoin viimein kuntoon. Mä oon kotona ja siis vitsi, näistä kulmista tuli niin hienot. Siis kattokaa nytte. Ja muistakaa, että nää on just tehty. Tässä on microblading ja sit sitä puuteritekniikkaa. Eli molempia ja nää on just tehty, tuoreet. Väri tulee vaalenemaan tästä, mut siis kattokaa. Nää on ihan sairaan siistit. Ai että. Ja nämä ripset, nämä on ihanat. Ja siis toi microbladingi, puuterointi, niin se ei todellakaan mikään kivuton toimenpide, mutta hyvin kesti. Ja sit sen ekan kerran jälkeen hän laittoi sitten puudutusainetta ja sit aina lisäili sitä puudutusainetta. Että kyllä sen niinku kestää ja lopputulos kun on tää oikeesti niin huolettomat kulmat nyt pitkiksi aikaa, niin sen pienen kirpasun kyllä kestää. Ai vitsi, kyllä ammattilainen on ammattilainen. Niin kuin, ai että, nämä on ihanat. Ei! Ei sittenkään. Komento takaisin. Joo. Kyllä, mä muutan ulkomaille. Äiti, mä sain. Ei pitää nyt tehdä, mun piti vaan katsoa äiti tästä näinkin. Mä vaikka työnnän vaikka tosta, niin mä pääsin tänne. Kello on 7:15 ja Rasmus meni just laskin sänkyyn ja mä tuun vähän parantelee. Mä en tajua miten Nellan huoneessa ei noi ledit pysy tuolla, mut sitten, jääkö tuo Alma tuli. Sitten Kiia laittoi omaan huoneeseensa just samalla lailla, niin sillä on pysynyt, ne ei oo tippunut. Niin mä tulin teippaan paremmin kiinni. Ollaan seuraavassa aamussa. Petri on tuolla Rassen kanssa pihalla. Mä eilen illalla päästin Alma iltopissalta sisälle. Tempasin kodinhoitohuoneen oven kiinni. Niin hyvä, ettei selälleni lentänyt, kun mulla jäi kahava käteen. Ja sit meidän toi etuovi niin on falskannut. Sieltä kun oli noi kovat pakkaset tossa ennen joulua, niin kyllä kävi vinkka sisälle. Niin nyt on sitten Petri ollut just eräämässä Rassen kanssa noita ovia ja laittamassa kahavaa paikalle ja sen semmoista pientä asennushommaa tuolla pihalla. Rasse on siellä hyvänä kaverina. Se on kyllä niin kuin työkalut. Siis olisi pitänyt ostaa Rasselle joululahjaksi sellainen työkalusetti, mutta ei ostettu. Mutta mä luulen, että meidän täytyy varmaan käydä hakemaan sille oma työkalusetti, kun se on koko ajan niin kuin tuonne meidän työkalulaatikolle. Että tuolta noin. Oli vähän outoa aamulla, tai no ei ollut outoa herätä, mutta oli outoa, kun meni peilin eteen, kun hetkellisesti unohin, että mulla oli nämä kulmat tehty ja ripset tehty. Mä menin peilin eteen, että mä olin sillä, että ai vitsi, mä unohin pestää meikit pois. Kunnes sillä samalla sekunnilla mä tajusin, että no enpä muuten ollutkaan unohtanut pestä meikkejä pois, vaan tältä näytin aamulla herätessäni ja mä huomaan nyt muuten, että nämä kulmat on tummunut eilisestä. Hän siis sanoi, kun nämä kulmat teki, että nämä tulee tummumaan ja sitten vaalenemaan. Eli nämä vaalenee tästä paljon, mutta joo, oli outo nähdä itsensä aamulla, mutta samalla mulle tuli heti semmoinen fiilis, että ihanaa, vitsi miten niinkö fressiltä näytti
kun on kulmat ja ripset laitettuna. Ja ihana, että ei oikeasti ole niin kuin pakko meikata nyt oikeastaan niin ollenkaan. Jos se nyt on vähän tummia silmäaluisia laittaa piiloon, niin ai että ihana. Mulla on nyt jo semmoinen tunne, että vaikka näiden laitto on aika tyyristä puuhaa, mutta silti mulla on nyt jo semmoinen olo, että nämä on niin, kuin niin maksanut itseensä nyt jo takaisin. Ihan ehdottomasti voin suositella, jos olet niin kuin miettinyt kestopigmentointien laittoa, niin voin lämpimästi suositella, koska siis voin nähdä jo parin kuukauden päästä itseäni, kun edelleen kiittelen itseäni siitä, että mä laitoin nämä, ettei tarvitse kulmia meikata. Mun mielestä niin kuin, siis kulmat, ja no ripsetkin, mutta siis kulmat, kun ne on siistit, ne tekee niin paljon siihen niin kuin yleiseen olemukseen ja fiilikseen. Ja ihanaa. Mutta hei, semmonen vinkki vielä, että jos meinaat mennä kestopigmentoinnit laittamaan, niin vertaile tekijöitä ja kato niiden tekijöiden noita niinku työkuvia, minkälaisia töitä ne on tehnyt. Jokaisella on kuitenkin vähän se oma tyyli, oma kädenjälki näkyy siinä lopputuloksessa, niin kannattaa katsoa niitä kuvia ja sitten etsi sieltä semmonen tekijä, kenen kädenjälki miellyttää. Mä ajattelin, että mä tähän videon loppuun tälleen ihan yleisesti vastailen kommentteihin. En ole kerennyt lainkaan reagoimaan teidän viesteihin, teidän kommentteihin, mitä on YouTubeen saanut, mutta joka ikisen kommentin oon lukenut. Joka ikisen, mitä on tullut, niin olen lukenut. Kiitos ihan hirveästi, kun olette jättänyt kommentteja. Ja no ehkä nyt niin kuin yleisin, mihin nyt haluan vastata, niin oli viime vlogiin tuli, kun mä sanoin, että meillä on joulu siivottu pois, niin tuli aika monta ihmettelyä, että miksi nyt jo, että niin kuin vasta tammikuun puolella teillä kerätään joulu pois. Ja sitten useampi sanoi, että joulukuusi on laitettu vasta jouluaaton lähettyvillä, että se saa olla sinne tammikuun puolelle aina, niin mun mielestä tässä nyt ei varmaan ole yhtä oikeaa tapaa, jokainen tyylillä. Meidän tyyli on se, että siellä marras-joulukuun vaihteessa aletaan laittaa joulua, koska mun mielestä se on niin ankeeta aikaa, on niin pimeetä, niin jotenkin synkkää, niin sit se on ihana alkaa fiilistelemään sitä joulua jo hyvissä ajoin. Ja sit kun on jouluaatto, joulupäivä tapaani vietetty, niin sit meiltä lähtee joulu pois ja niin kuin, jotenkin ihanaa ottaa uusi vuosi vastaan tavallaan niin kuin, puhtaalta pohjalta. Mutta jokainen tavallaan. Ei ole, tässä ei mun mielestä ole yhtä oikeaa tapaa, miten viettää joulua ja milloin ottaa joulukuusi pois ja milloin laittaa joulukuusia. Sitten myös viime vlogissa mä sanoin siitä, että mä oon ottanut ton vaunusta, otin sähköt pois, niin sitten joku kommentoi siihen, että eikö vaunualla haiseen, kun ottaa lämmöt pois, niin ei kai se nyt siitä ala haiseen. Meillä se on tuolla katoksessa ja huolehtii vaan, että on tuuletus kunnossa ja eihän ne nyt tuolla karavanliikkeiden pihassakaan, kun ne seisoo ne autot ja vaunut, niin eihän niissä ole lämmö päällä. Ja niitähän ne ihmiset sieltä ostaa sitten uusia autoja, jotka on seissyt siellä talaven pihassa. Niin. Mut joo, näin mä luin, että ei tarvis olla lämmöt päällä. Korjatkaa toki, jos olin väärässä, jos teillä on faktatietoa, että pitäisi olla joku lämpö siellä päällä, mutta näin mä luin, että ei tarvis olla. Tähän mä voisin vastata myös tässä ihmetellä, että miksi me paistetaan vain yksi pellillinen kerralla, kun meillä on kiertoilmauuni. Erittäin hyvä kysymys ja erittäin aiheellinen kysymys ja samaa olen kuule itsekin miettinyt. Ja vastaus tähän on varmasti se, että mä en ole ikinä käyttänyt sitä kiertoilmauunia. Me ollaan siis mitä 5-6 vuotta asuttu tässä ja mä en kertaakaan käyttänyt sitä kiertoilmaa. Jotenkin mä en vaan niinku. Ehkä mä otan tämän vuoden tavoitteeksi sen, että mä opettelen käyttämään sitä kiertoilmauunia. Jotenkin musta vaan tuntuu, että mä oon vaan lukenut siitä, esimerkiksi nyt jouluaikaan, kun tehtiin noita pipaareita sun muuta, niin sit mä oon vaan lukenut, että niinku porukalla palaa pipaaret sinne uuniin, ja sit mä oon ajatellut vaan, että no, mä en halua nyt riskeerata tätä pellillistä pipaareita, niin minä paistan nämä yksitellen täällä. Sitten muutamia kysymyksiä on tullut Kiian niistä lahjoista. Mikä se kaiutin oli, minkä Kiia sai, niin se joku JBL:n kaiutin, se oli joku tenkokonen, valkonen, ei mitään hajua mikä, onko niissä jotain eri merkkejä, mutta semmonen JBL:n kaiutin. Ja sit se kello, minkä Kiia sai, niin se oli Apple Watch SE, olisiko ollut.
Täällä moni on muuten kysynyt, että tuleeko meiltä uutena vuotena video, niin suunnitelmissa on kuvata, mutta katsotaan nyt taas, että tuleeko uuden vuoden aatosta vai sitten niin kuin kahden päivän vlogi, en tiedä. Vähän me tosiaan tyttöjen kanssa puhuttiin, että ehkä kuvataan joku semmoinen vähän spessumpi video teille, mutta ei tiedä vielä, tää on niin silleen, kun mä oon vähän miettinyt, että mä en uskalla sanoa mitään ääneen täällä, kun siis mulla on tosi paljon kaikkia ideoita ja ajatuksia, ja sitten tyttöjenkin kanssa puhutaan monesti, että olisi kiva kuvata yhdessä videota, tytötkin, etenkin Nella, mutta kyllä Kiiakin niin on monta kertaa sanonut, että olisi kiva tehdä, niin, mutta sitten kun mä sanon niitä ääneen täällä, niin sitten tavallaan niin kuin meidän suunnitelmat saattaa välillä vähän muuttua, ja sitten joku asia ei toteudukaan, niin kuin nytkin mulla on silleen monta videojuttua tuolla mielessä, että ai niin, tääkin on jäänyt kuvaamatta, ai niin, tääkin on jäänyt kuvaamatta. Ja tää on siis, niin kauan kun mä oon tehnyt YouTubea, niin se on mennyt just näin. Ei pitäisi puhua mitään, mutta siis jo ollaan suunniteltu tyttöjen kanssa, että ehkä kuvattaisi joku vähän spessumpi video teille. Millä aikaa Kiia on kasvanut niin paljon? No äläpä. Iso tyttö. Minkä ikäinen Nella on? Nella on 8 vuotta. Vitsitte, että Kiia näyttää nätiltä ja toi asu on ihana. Joo, siis Kiialla oli jouluaattona aivan mahtava semmonen glitter, semmonen one piece asu. Ja siis se oli kappahalista -50%. Ei jäänyt paljon hintaa sille. Ja siis niin, se oli siisti. Editoitko itse videot? Jos editoit, niin mitä ohjelmaa käytät? Joo, editoin itse videot. Mä editoin mun nämä vlogit semmoisella editointiohjelmalla kuin Wondershare Filmora 9 ja editoin itse. Joka ikisen videon olen editoinut itse. 805 videota olen itse tehnyt tänne minun YouTube-kanavalleni. Jossain vaiheessa haaveilin siitä, että olisi ihana, kun olisi joku, joka auttaisi mua tässä editoinnissa, vaikka edes niinku osan videosta editoisi. Mutta se sitten oikeastaan kaatui siihen, että en tiennyt yhtään, että mistä lähtisi edes kysyyn editoijaa, plus sit se, että mun tulot ei välttämättä kuitenkaan ole vielä sillä tasolla, että voisin palkata jonkun ihmisen mulle hommiin editoimaan. Mutta jos tiedät jonkun, joka haluaa editointikokemusta saada, niin mulle saisi alkaa editoimaan. Tähän väliin täytyy toki sanoa, että missään nimessä en haluaisi kaikista editoinnista luopua, vaan tämä editointi nimenomaan on yksi juttu tässä YouTubettamisessa. Saat tehdä itse näitä vlogeja ja tulee just oman näköisiä. Ja sitten ehkä sekin, että jos joku ulkopuolinen alkaisi editoimaan mulle, niin sitten tavallaan se, että niinku, en mä tiedä, tulisiko niistä vielä mun näköisiä. Ja useampi oli täällä kommentoinut, että Petrin naama näkyy. Niin Petrihän on siis sanonut jo pitkään, että häntä ei niinku haittaa, että jos hänen naamansa sillä lailla jossain vilahtaa. Ja sit yleensä mä aina näytän Petrille sen kohan, että hei, tässä näkyy tämän verran sinua. Niin sit Petri oikeastaan aina sanoo, että joo, ei haittaa. Hän ei oo sosiaalisessa mediassa muutenkaan, niin hän ei sillä lailla halua niinku olla mukana näissä mun videoilla, niinku, että hänellä olisi niin sanotusti rooli näissä mun vlogeissa, vaan hän sitten on semmoinen niinku taustatyyppi tuolla, mutta oli muuten kummallista nähdä Rassella lukonpaita päällä. Joo, siis me asutaan Kokkolassa, mutta tämä lukkofanitus tulee tuolta Petrin puolelta, niin siitä syystä kummisetä lähetti sitten lukonpaidan. Kummisetäkin taitaa olla lukkofaneja. Ja hei, sen Kiian maideen tai Mauviikin perään kysellään nyt todella paljon, kun siitäkin yhdellä blogilla sanottiin, niin tuossa Kiian kanssa just juttelin, niin Kiia sit vaan itse sanoi, että hän haluaisi sen kuvata sitten, kun on koulu alkanut, eli joskus sitten. Ja sit viimeisenä voisin vastata näihin kommentteihin liittyen Almaa, että miten Alman kotiinpaluu on sujunut ja miten on sujunut nyt elämä ilman pentuja. Ja sit moni kysyi, että no miksei pennut tullut mukaan. Niin pennut oli siis luovutusikäisiä ja pennut lähti omiin koteihinsa. Alma tuli omaan kotiin ja pennut lähti omiin koteihin. Ja meille ei nyt tällä kertaa tullut yhtään pentua. Ihan hirveesti olisi tehnyt mieli ottaa, mutta täytyy ottaa vaan järki käteen ja niin kuin silleen, meillä on kädet täynnä Rasmuksen kanssa ja muutenkin tässä tämän niin kuin elämän kanssa tällä hetkellä, niin tähän elämänvaiheeseen pentu ei vaan olisi mahtunut, mutta ehkä joskus tulevaisuudessa sitten toivottavasti. Oho. Ja
Ja siis Almalla on mennyt todella hyvin kotiin paluu. Ihan muutamia kertoja ollut semmoisia, että Alma on vähän silleen niin kuin uikuttanut tai silleen Mut sitten heti kun on saanut huomiota ja rapsuteltu ja halittu ja käyty lenkillä, niin on ollut siis tosi rauhallinen ja hyvän tuulinen ja ihana. On ollut ihana, että Alma on tullut kotiin. No joo, mä ajattelin, että mä ihan lyhyesti vaan muutamaan kommenttiin vastaan tässä, mutta tää nyt näköjään venähti. Koitan editoida tän nyt hieman lyhyemmäksi, mutta huomenna ehkä tulee sitten kooste meidän vuodesta 2021. Katsotaan, jos mä kerkeen sen tehdä. Jos sen kerkeen, niin sit se tulee ensi vuonna. Kiitos todella paljon, kun katsoit tän vlogin. Hyvää uutta vuotta. Nähdään. Moikka!